Jaha. Päivää taas kaikki kotisohjeet, pelkurit ja paskahousut. Minä olen Vesa, maailman vahvin mies. Ja aion tänään esitellä kansallisia vahvamieslajeja. Ja nyt onkin vuorossa erittäin vaativa laji. Pohjois-korealainen hammaspyörän heitto. Välineet ovat tässä ja säännöt ovat hyvin yksinkertaiset. Heitä sitä vitun hammaspyörää ja heitä helvetti hyvin. Sillä muuten sinut itsesi heitetään manguerille. Ja siellähän tunnetusti seuraava ja ainoa heittolaji onkin hengenheitto. Joten tämä tästä. Tämä tästä.